Hyvää iltaa, Murros. Niin. Joo, se olisi... Tästäkin on ihan... Tarsten ohitse ja tälleen. Se yöpuure ruppee pikkuhiljaa ja tälleen tolleen polleen. Testattu samalla uutta kännykkää. Ja no, mulle uusia tälleen. Näin. Joo. Tässä tää on väliaikainen kännykkä vaan ja näin. Mutta nyt aletaan kaikki mukavaa yötä. Mulla sopi herätys kello 7.30. Mä alan nyt nukkumaan, kun morjens.